Hei, mun nimi on Pinja Sipari ja mä oon Open ilmasto-oppaan tekijä. Open ilmasto-opas on netistä löytyvä sähköinen opasmateriaali ilmastonmuutokseen liittyen. Se löytyy osoitteesta openilmasto-opas.fi. Materiaali on suunnattu aineenopettajille, jotka toimii erityisesti yläkouluissa ja lukioissa. Mä oon se henkilö tämän oppaan taustalla. Mä oon kerännyt ja koonnut pääosan tämän oppaan materiaaleista, mutta lisäksi mulla on ollut tässä tukena iso joukko, jopa yli 100 suomalaista ilmasto- ja kasvatusalan toimijaa, jotka on ideoinut ja kommentoinut tämän oppaan sisältöjä. Tämä opas on toteutettu Maija Thuren Neslingin säätiön tuella vuoden 2016 aikana sillä tavalla, että vuonna elokuussa 2016 tämä materiaali julkistettiin. Idea tähän materiaalin tekemiseen lähti siitä havainnosta, että suomalaisten opettajien ilmastonmuutokseen liittyvä osaaminen on aika puutteellista. Ilmastonmuutos on kuitenkin vakavin ihmisen koskaan aiheuttama ympäristöongelma. Se ei ole pelkästään mikään ympäristön tai luonnon ongelma, vaan se vaikuttaa ihan kaikkeen ihmisen tekemiseen ja luonnon ympäristöihin ja luonnon oloihin jo nyt ja sitten erityisesti tulevaisuudessa. Ilmastonmuutos on ihmisen aiheuttama ja ihminen pystyy myös vaikuttamaan tosi paljon siihen, että miten paljon se ilmastonmuutos vielä voimistuu tässä lähivuosina ja tulevaisuudessa. Tai voimistuuko se vai saadaanko me sitä kuin paljon hidastettua, sitä voimistumista. Jos ajatellaan, että koulun tehtävänä on kasvattaa kansalaisia, jotka pystyy vastaamaan tulevaisuudessa erilaisiin haasteisiin, myös muuttuvissa olosuhteissa, niin silloin on selvää, että ilmastonmuutoksen käsittely kouluopetuksessa on tosi tärkeä osatekijä tämän osaamisen kehittymiseen. Usein ilmastonmuutos hahmotetaan sillä tavalla, että se jaotellaan sen ilmiön syihin, seurauksiin, ratkaisumalleihin ja sitten sopeutumiskeinoihin. Open ilmasto-oppaassa tämä hahmotus tehdään vähän eri tavalla. Eli tässä ilmastonmuutosilmiö on kuvattu jokaisen koulussa opetettavan oppiaineen näkökulmasta erikseen. Eli jokaisen oppiaineen kohdalta on erikseen listattu sitä, että mitkä ilmastonmuutoksen syyt ja seuraukset, ratkaisu- ja sopeutumismallit liittyy tämän kyseisen oppiaineen asiasisältöihin erityisesti. Nyt jos me katsotaan tämän oppaan rakennetta, tässä meillä näkyy oppaan etusivu. Ja siellä on linkit heti semmoiseen yleiseen kuvaukseen siitä, että mitä se ilmastonmuutos nyt on niin kuin kokonaisvaltaisesti. Sitten siellä on linkki ilmastokasvatuksesta kertovaan artikkeliin. Kun opettajat puhuu ilmastonmuutoksesta koulussa, niin hän on samalla ilmastokasvattaja. Ja siihen asiaan liittyy tiettyjä asioita, joita kannattaa ottaa huomioon, niin siitä voi lukea lisää sieltä ilmastokasvatuksen artikkelista. Lisäksi tässä heti aluksi on linkki semmoiseen monialaiseen ilmasto-oppimisesta tai monialaisesta ja ilmasto-oppimisesta kertovaan artikkeliin, ja siellä on yksi vinkki siihen, että miten sitä monialaista ilmasto-oppimista voisi koulussa toteuttaa. Ja lisäksi on vielä tiiviit vinkit luokan opettajille siihen, että miten ilmastonmuutosta voisi alakoulussa käsitellä. Mutta tärkeimpänä asiana on tässä etusivulla heti linkki jokaiseen koulussa opetettavaan oppiaineeseen. Ja sitä klikkaamalla pääsee kyseisen oppiaineen artikkeliin. Jos me katsotaan tästä vaikka nyt oppilaanohjauksen artikkelia, niin nähdään vähän sitä rakennetta, jota nämä kaikki artikkelit oikeastaan noudattaa, nämä oppiaineiden artikkelit. Eli otsikkona on ilmastonmuutos kyseisen oppiaineen opetuksessa.
Ja siellä on ensimmäisenä sisällysluettelo, jonka avulla voi hahmottaa sitä, että minkälaisia aihepiirejä tässä kyseisessä artikkelissa nyt käsitellään. Sitten on tekstiä ja kuvia, vähän erilaisia määriä riippuen, että mistä oppiaineesta on kyse. Ja tietenkin sisällöt vaihtelee sen mukaisesti myös. Tässä oppilaanohjauksen artikkelissa käsitellään paljon sitä, että miten ilmastonmuutos vaikuttaa työelämään ja miten työelämä taas vaikuttaa ilmastonmuutokseen. Ja sitten lisäksi on pohdittu sitä, että minkälainen on mun henkilökohtainen tai oppilaan henkilökohtainen tulevaisuus ja miten se ilmastonmuutos siihen liittyy. Sitten sen artikkelitekstin jälkeen on jokaisessa oppiaineessa tehtäviä. Osa näistä tehtävistä on tehty ihan tätä hanketta tämän hankkeen aikana siihen liittyen. Ja sitten on myös sellaisia tehtäviä, mitä on kerätty aikaisemmin tehdystä erilaisista materiaaleista, jotka on hyviä tehtäviä, ja niitä on sitten kopioitu ja linkitetty tänne näihin materiaaleihin. No sitten tehtävien jälkeen tulee kuvagalleria, jossa on kootusti vielä noi artikkelin kuvat. Oppaan tekstit on siis tehty Creative Commons-lisenssin alla, eli niitä saa vapaasti opetuskäyttöön käyttää. Ja samoin kuvat on kerätty Flickr-kuvapalvelusta, ja ne on myös Creative Commons-kuvia. Niitä opetuskäyttöön saa käyttää vapaasti, mutta sitten jos haluaa ruveta käyttämään niitä johonkin kaupalliseen tarkoitukseen tai vaikka muokkaamaan, niin täältä kuvagallerian alta löytyy linkki sinne Flickrin alkuperäiskuviin. Ja sieltä kannattaa tarkistaa sen kyseisen kuvan kohdalta vielä tarkemmin sen lisenssi. Ja sitten lopuksi on tekstin lähteet ja lisälukemistoa. Jos tämä aihe rupeaa enemmän kiinnostamaan, niin täältä sivusta sivupalkin kautta löytyy linkki Ilmastokasvattajat Facebook-ryhmään. Ja siellä jaetaan sitten erilaisia linkkejä ja aiheeseen liittyvää materiaalia lisää. Toivottavasti tämä auttoi hahmottamaan sitä, että mikä on Open ilmasto-opas, ja se herättää kiinnostusta ja pääsee käyttöön sunkin opetuksessa. Tervetuloa mukaan ilmastokasvatuksen maailmaan!